tehtävässä toivottaa tervetulleeksi teidät kaikki. Ajattelen, että konduktöörin ja piispan tehtävässä on yksi sama asia. Pitää yrittää yhteistyössä auttaa sitä, että ihmiset pääsevät oikeaan paikkaan. Ja mulla on täällä apunani Esa Ruuttunen, oopperalaulaja, joka kohta vie meitä tässä juhlagenreen niin sanoin kuin sävelin. Kun vanha ihmiseni minua kahlitsee, vain arvosi sen voittaa ja ristiin naulitse. Soin virteni kiitosta Herran, hän aivan on ihmeellinen. Täällä syntisellä pääkaupunkiseudulla on suhteessa yhtä paljon köyhyyttä ja puutetta kuin muualla Suomessa. Samoin murheen ja yksinäisyyden määrä on sama kaikkialla. Siksi nämä herättäjäjuhlat ovat vuorollaan myös täällä. Amen.
Thank you.